välttämään paniikkia. Siirtykää lavan eteen välittömästi. Kiitos. Pikku G laittaa enemmän hittejä kuin Toni Halme. On kuuminta mitä oot nähnyt vaikka tavattas keskitalvella. Jono hänillesi, sä et oo eka joka alun pussaat. Venat kiltisti von nimarit penaa liitaa reppu tussaa. Tiputaan sellas matskuu jo 15-vuotiaana. Toiset tämset on tiltis niinku Pelkosen Jaana. Mä oon Mikis, räjähdysvaara, Messis Jorja Eskimo. Mulla on enemmän riimejä kuin ihmisiä Kiinas. Joka maika hermo lomalle saakka mä piinaan. Mä laitan jengin tanssi, se on salta varma asia. Mulla on hullu tyyli ja pelkästään sen takia tässä on joka autostadis Tampereelle lappu alla. Ja hei, kaikki tytöt tanssi lattialla. Kuka siunaa teet ku pappi? Sä pikku G. Heilu takapylly, vaan teidän takia tätä teen. Kun mä tartun